Juomatauko. 29 kilsaa menty. Seitsemän kilsaa. Viimeinen vesitauko. Koti. Sohva. Töihin. Töitä. Illalla kotiin. Kotona ja sit nukkuu. Aamu. Kahvia. Töihin. Tällaisia asioita. Kaikki ei tarvitse kello. 5 grammaa suolaa. 5 grammaa! Töistä kotiin. Kotona. Nukkumaan. Kahvia. Vapaapäivä. Maratonareita. Tuon mä haluaisin joskus tehdä. Pystyisinköhän mä vielä? No niin, se olisi toka viikko menossa. Tänään ajattelin, mä en tiedä pitäisikö tehdä toi sama lenkki kuin aina, eli minuutti kävelyä, 2 minuuttia juoksua vai kilometri juoksua ja kilometri kävelyä. Tavoite olisi siis se, että koska nyt ei oikeasti tullut harrastettu urheilua pitkään aikaan, niin aloittaisin tämmöisellä peruskuntokaudella, eli kuukausi 2 peruskuntoa ja sitten aletaan vasta niin sanotusti juoksemaan tai yrittää kunnolla juoksemista. Okei, mulla on tässä 6 tavoite ensi viikolla tai sitten seuraavalla juosta 5 kilometriä putkeen.
niin mun pitää joku päivä kokeilla vetää 3 kilsaa kyllä. Niin sit mä tiedän, että onko mulla mitään toivoa siihen 5 kilsaa. Mä uskon, että mulla on, kunhan menee vaan tosi rauhallisesti. Ensimmäinen vitonen tehty. Täytyy sanoa, että ei ollut ehkä ihan puhdas vitonen siinä mielessä, että juoksee 5 kilsaa ja lopettaa. Mä juoksin tästä varmaan 700 metriä liikennevaloihin. Olin siinä varmaan 30 sekuntia ja sitten lähdin juokseen. Ja juoksin siis 5 kilsaa. Mutta tää oli mun ensimmäinen oikeasti tämmönen pitkä, mä sanon juoksu. Täytyy sanoa, että jäi kyllä hyvät fiilikset, koska mä ajattelin, että mä lähdin vaan juokseen ja mietin tossa just, että juoksenko 2 mun ohjelmaa, mitä mulla on. Sitten ajattelin, että lähdetään nyt kokeilemaan, että miltä se tuntuu. Ja 5 kilsaa. Nyt voi olla niinku pieni semmonen usko alkaa, että kyllä tästä vielä niinku päästään jossain vaiheessa juokseen. Kävi äsken juokseen 10 kilsaa. Ei ole ikinä ehkä ollut yhtä outoa 10 kilsan juoksua. Tuntuu, että eka 5-6 kilsaa ei lähtenyt millään. Pulssi hakkas koko ajan aivan liian korkealla ja hiki ja kuume ja happea ei kulje. Ja joudun pitää aika monta semmoista 30 sekunnin kävelytaukoa, että sai pulssin laskea ja sitten joskus 6 kilsan kohdalla löysin ehkä oman vauhtini ja sitten toi loppu 4 kilsaa meni ihan hyvin, mutta nyt mä teen fyssaariharjoitukset ja käyn suihkussa ja sit syön jotakin. Nyt mä testaan mun fyssaariharjoituksia, auttaako ne mun selkään huomenna ja vähän venyttelen, niin katsotaan. Ja muutenkin täytyy sanoa, että alku on ollut vähän haastavaa. Että ensimmäinen kuukausi meni ihan hyvin ja sitten sen jälkeen selkä rupesi taas oireilemaan ja piti käydä vähän fyssariin moikkaa. Ja todennäköisesti nuo keskivartalolihakset ovat liian heikot ja se suositteli salia ja nyt on käynyt sitten salilla. Oltiin ihan personal traineri siihen, joka tekee mulle ohjelmat, että päästään hommassa eteenpäin. No sit muutama viikko on taas menty. No nyt tuli sit korona, hyvin todennäköisesti ainakin. Ja nyt ollaan viikko periaatteessa oltu sohvalla ja toivotaan, että ensi viikolla päästään sitten taas takas hommiin. Että tällaista tänne kuuluu. Vähän heikosti on nyt mennyt tää projekti tähän mennessä, mutta toivotaan, että tämän jälkeen niin päästään niinku oikeasti hommiin ja ei tule mitään vastoinkäymisiä enää. Mulla on ollut pieniä motivaatio-ongelmia tuossa joulukuussa ja nyt tammikuussakin on lähtenyt aika nihkeästi toi lenkkeily. Nyt on ikinä juossut tolleen kylmässä kelissä ja nyt kun on käynyt pari kertaa, niin ei ole kyllä kulkenut niinku yhtään. No oli tää siis helpompaa kuin 15 asteen pakkasessa, mutta kuten näkyy, niin ei se helppoa ollut. Ja ei ollut kuin 4 kilsaa vähän nopeampaa. Ja 4 kilsaa niin hitaasti kuin pääsee. Ei ollut kyllä helppoa. Ihan puhki.
kävelen varmaan vähän matkaa kotiinpäin ja tästä joku pari kilsaa himaan. Niin ensin vähän jäähdytellä ja sitten vielä hälkää kotiin. Ottaa kovin tänne. Olipa hiihto, plussakeli, toppatakki päällä, aivan mielettömän kuuma. Täytyy sanoa, että oli niinku rankin hiihto tähän mennessä ihan sen takia vaan, koska vaatteet läpimärät, hiki, reipasta vauhtia. Ja varmaan marraskuun lopulta joulukuun alun jälkeen täytyy juoksuneen hyvältä. Jotain kehitystä on tapahtunut. Sydän olisi miljoonaa, mutta positiivista. Vauhti oli hyvä. Syke varmaan miljoona. Mä en tiedä, oliko nyt kyse siitä, että oskaisi vaan vetää lujempaa. Se, että kun vähän paino tippuu ja urheilu, se on ehkä vähän helpompaa. Voi sanoa, että tänään oli erittäin rankkaa. Plus että ne pohkeet huupailla hoksi. Ja tuntuu, että ne on niinku räjähtämässä. Ollaanko sitä valmiina megahiihtoon? Oh. Uskottavammin. On! No niin, tulihan se. Mä saan tää hiukset pois suusta. Kuule vähän. Sehän näyttää nyt jos. Joo. Ihan kirkas taivas tuolla. Se voi olla, että tänään meille tulee hyvä hiihtosää. Eka taukopaikka, 3 kilsaa tultu. Mitkä fiilikset? Kulkee? Ei. Ei. Alkulämpeiviä haetaan. Mä pääsin. Mä vähän matkaa menin vielä siitä sun. Joo. Luisti. Luisti se nyt silleen, että kyllä saa vähän varovaisempi olla. Joo. Me ollaan matkalla Äkäslompolosta Ylläsjärvelle. Tultu noin 4 kilsaa. Kusitauko. Hyvä. Nyt lähdetään hiihtämään semmoista, mitä oli aikaisemmin hiihdytty. Ja piirsin tuon reitteiden Garminiin. Nämä häiritteinä. Jäätyneet. Mut joo, loppumatka pitäisi olla tämmöstä joen reunaa, tuntureiden väliin tosi tasasta. Ei täällä ole jotain lapinlintuja. No, mites 6 kilsan kohdalla? Mites kulkee 6 kilsan kohdalla? Menettävää. Ai. Pitäis olla se jallu tulla. Se pitäis olla se jallu tulla. Siellä on viinaa. Höyrys nousee äijästä. Taukopaikalla. Nyt on varmaan 10,5 kilsaa. Kuinka nyt kulkee? Nyt kulkee. Nyt kulkee. No niin. Haluatko sä vielä jäähille juomaan? Kahvia, kaakao ja 3 pussin jälkeen, niin voi että.
Kyllä nyt kulkee. Oittaa. Mä oon sokerihumala. Kyllä. Reitti on hyvin pitkälti alamäkeen, ylämäkeen. Enemmän ylämäkeen. Viimeiset 5 kilsaa pitäisi olla hyvin pitkälti alamäkeen, niin katsellaan kun päästään sinne. Mm. 17 kilsaa tultu. Vielä olisi useampi jäljellä. Tuosta takaa varmaan. Toinen taukopaikka on Ylläksen juurella. Kävellään sinun tielleen sinä. Toivotaan. Joo. Miltäs nyt tuntuu puolimaratonin hiihdetty? Ihan helppo. Helppo nakki. Joo. Sitten kysymys, mitä kaikki on odottanut, onko tänään ollut persejäässä? Vähän. Hyvä. No niin, vielä ylähömmät vielä. Noin, hyvä. Sisällä vielä. Jaa. Monta laskua? 3 Tää laskua. on nyt 4. mennään kohta. Nyt on 3 laskua tehty Ylläksellä, niin kuinka on kulkenut? Aika hyvin. Aika hyvin. Mitäs keli? Siis ei vois parempaa olla. Ei Täällä vois. jopa näkee jotain. Siis täydellinen näky. Niin, ihan täydellinen. Tänään mä aloitin mun puolimaraton treenikauden. Se on 12 viikkoa. Se pitää sisällään 3 juoksua per viikko ja yhden sitten tommosen niin voimatreeni, mikä tehdään vaan himaspainoilla tai kropan painoilla. Ja nyt vähän jännittää, koska talvella juoksu on kulkenut tosi huonosti, mutta nyt olisi 12 viikkoa edes. Itse puolimaratonin taitaa olla 17 viikkoa, eli mä annan itselleni vähän enemmän aikaa, koska sitten puolimaratonin jälkeen pitäisi hypätä suoraan maratonharjoitteluun. Ja tällä hetkellä se tuntuu hyvin kaukaiselta. Mä piirsin tommosen, se on 15 kilsaa melkein reitti, tosi pitkä, ehkä vähän jopa liian pitkä. Mutta mä ajattelin, että mä lähden kokeilemaan sen, että voi olla, että mä vedän 5 kilsaa. Sitten minuutin tauko, venäät syke vähän laskee ja sitten taas 5 kilsaa. Ja katsotaan mitä menee. Mä en oikein, mulla ei mitään ajatusta reitistä, mä tiedän pari ekaa kilsaa siitä. Ja kyllä mä vähän tiedän päässäni, että minkälainen se on, mutta en ole ikinä juossut sitä, en ole ikinä kävellyt sitä. Mutta se on hyvin pitkälti, siinä on paljon samaa kuin tuossa puolimaratonissa, mutta mä vedän sen toiseen suuntaan nyt. Et voi olla, että jos mä juoksen ensi viikolla taas pitkiksen, niin sitten mä juoksen sen siihen suuntaan kuin se jostain puolimaratonissakin. Mut. Eka kertaa kokeilla menee 10 tuntia ja aika loppu. Menihän se 57.51. Vähänpä paremmin kuin odotin. Mutta kun tuli vedettyä täysillä. Oi. Ja nyt huomasin se, että mä pystyn toimimaan tunnin tommosella 70 sykkeellä, mutta ei kyllä helppoa.
tehty. Aurinko paistaa. Tänään oli vähän rapea 8 kilsan easy runi. Fiilikset 23 kilsan jälkeen on kyllä puhki, on oikeesti puhki. Mä huomasin sen tänään heti kun mä lähdin lenkille. Sykkeet nousi tosi herkästi. Mä luulin, että mä tankkaan eilen hyvin, kun mä vedän suklaalevyn, mutta se ei ehkä ollutkaan paras vaihtoehto. Viimeksi mä vedin pastaa jostain pari päivää ennen juoksua ja sitten päivää ennen, niin silloin kyllä kulki paljon paremmin kuin tänään. Sama vauhti, taisi olla tänään jopa vähän hitaampi. Sitten jokin 18-19 kilsaa asti kaikki tuntui hyvältä, mutta sitten yhtäkkiä alkoi jalat painaa ihan hulluna ja sitten sykkeet nousi ihan pimeästi. Mä ihmettelin, että ottaako sitä kello jotenkin huonosti tämän sykkeen, kun tässä varmaan viimeinen kilsa 7 kilsavauhtia, mikä mun niinku yleensä semmoinen superrauhallinen tahti, että sykkeet oli joku 130-140, mutta nyt sykkeet oli 107-8 tuossa vikalla. Niin se kertoi nyt jostain, että ei ole niin tankattu hyvin tai kroppa palautunut, niin ajattelin, että turha sitä nyt on väkisyötä. Meillä pari viikkoa nyt käynyt jotain 10 lenkkiä ja rupeaa pihalla olla aika lämmin, niin rupeaa hikistä puuhaa. Tää on se, mikä mua ehkä kesällä juoksemisessa jännittää. Ja mä kestän kuumaa viikkoa. Köppi tehty. Nyt syömään suihkua. Lähtö menoksi. Muista juosta alku rauhallisesti. 5 kilsaa. Liian lujaa. 7 kilsaa. Vieläkin liian lujaa. 10 kilsaa. Nyt on menty oikeesti liian lujaa. Tää alkaa tuntua todella raskaalta. Sykkeet tapis. Aloitin aivan liian lujaa. Lopusta tulee tuskaa. Pitäisikö kävellä? Ei tässä ole mitään järkeä. Maali. Selvisin maaliin. Tyytyväinen juoksuu. En tippaakaan. Lähin aivan liian lujaa. Loppu oli yhtä taistelua ja tuskaa. Mutta
mutta onneksi pääsin maaliin. En luovuttanut. Tästä taas opittiin. Suuri pyöräily. Kuis kulkee? Ihan hyvin, takaspäältä kivempaa. Ajattelin tänään tehdä tommosen 10-15 lenki pitkä easy runi. Kello on nyt kohta ehkä 1. Toukokuun loppu. Täällä on siis varmaan, en tiedä, 22 lämmintä. Ja ei vaan niinku sykkeä pysy matalalla. Ja yrittää mennä kuinka hiljaa, niin nyt tässä tulee sitten tämmönen, että muutama kilometri aina juoksuu. Sitten pieni kävelybreikki, että sykkeet vähän tippuu ja sitten taas mennään. Nyt voi oikeasti sanoa, että on lenkkeilijöillä kuuluu. Luoja. 7.15 vauhtia. Sykkeet pysyy just peruskunnan puolella. Jaloissa kyllä tuntuu. Kääntää periaatteessa takaspäin. Tänään olisi taas ihmiskokeen vuoro. Kato, Itkonen juoksee siellä. Kokee vuoro, olisi tarkoitus juosta 35 kilsaa ja elämäni pisin juoksu edessä. Tässä on kaikki kamat, mitä lähtee pitkikselle mukaan. Eli vähän vauhtikarkkia, geeliä, vettä. Tähän näihin tulee itse asiassa energiajuomaa ja elektrolyyttejä. Sitten
juoksuvyö, mikä lähtee nyt ekalle pitkikselle mukaan testimielessä, että tää tulee pelkästään mulle maratonille mukaan, jos kaikki menee hyvin. Sykevyö, ja sitten liivi, mikä kaikki kammat tulee, kamera, kompressiosukat, juoksuhousut, vaseliinit kriittisiin paikkoihin ennen lähtöä. Eli siitä vähän energiajuomaa. En laita yleensä paljon, se on vaan tämmöinen lähes antaa varmaan henkinen tuki enemmän. Elektrolyyttijauhetta. Mä hikoilen tosi paljon vaikka kesällä, niin tää tuntuu ainakin, että on auttanut siihen, että kroppa ei ihan sekaisin. Ja sit miltä tuntuu lähteä vetämään tuommoista 35 kilsan lenkkiä. Kyllähän se joka kerta jännittää, kun lähdetään sanotaan yli 20 kilsaa, niin sitten aina rupeaa vähän jännittää, että meneekö kaikki hyvin ja miten kroppa reagoi ja mikä on niin sanotusti päivän kunto ja onko nukkunut hyvin ja levännyt hyvin. Ja varusteista ei pitäisi olla kiinni. Mä oon joka kerta vetänyt aika lailla samalla setillä. Noilla mun kengilläkin mä oon juossut tosi paljon itse asiassa. Ajattelin ihan vaan sen takia, että jalat tottuu niihin yhteen kenkiin. Ja katsotaan. Tänään ei pitäisi olla niin kuuma ehkä kuin yleensä nyt on, mutta siellä on vissiin tosi kostea keli, niin voi olla, että silti on niin järkyttävän lämmin. Tänään olisi tarkoitus tosiaan, että saisi sen 35 kilsaa täyteen. Ja katsotaan nyt mitä. Mä ajattelin, että mulla on sellainen, että mä pidän pienen minuutin 30 sekunnin breikin aina 10 kilsan kohdalla, että sit saa oikeasti rauhassa vetää vähän geeliä ja vauhtikarkkia ja laittaa vähän varusteita paremmin ja tälleen. Nyt ei tosiaan ole mikään kiire mihinkään. Mun pitäisi vasta juosta tää ensi viikolla, mutta ensi viikko näyttää taas sen verran kiireelliseltä, että en varmaan kerkiä. Että mä siirrän sit, mä oon tässä nyt putkeen 30 ja 35 kilsaiset lenkit, niin mä juoksen pitemmän nyt tällä viikolla ja lyhyemmän ensi viikolla, koska sitten mut alkaa kesäloma, niin me ollaan viikko purjehtimassa, niin silloin ei tule kyllä kilometrejä varmaan juuri mitään, jos ollenkaan. Yritän silti juosta, mutta en pysty lupaamaan, että pystynkö. Niin nyt olisi tämmöistä niinku kaksi melkein viimeistä pitkää. Sitten loman jälkeen, purjehdusviikon jälkeen on vielä 1.30 ja sitten ruvetaan tiputtelemaan kilometrejä. Eli tänään mä menen tuttuun pitkisreittiin, mitä mä oon nyt jos muutaman kerran. Sitten mä ajattelin, että ensi viikolla, kun on se 30 kilsaa, niin mä ehkä juoksen tulevaa maratonreittiä. Se menee tuossa Helsingin keskustassa ja mä asun tässä ihan lähellä. Siinä vaan se ongelma, kun se menee tuossa keskustassa, niin siinä on sitten tosi paljon liikennevaloja, stoppeja ja kaikkea. Siitä tulee semmoista pätkittäistä juoksua kyllä. Mutta mä haluan käydä tsekkaamaan sen reitin nyt kerran, kun asun tässä periaatteessa reitin varrella. Mut joo, eipä muuta. Kilsaa täynnä. Täytin yhden vesipullon. Ja ehkä tässä on semmonen minuutin tauko tullut ja nyt lähdetään taas jatkaa matkaa. — 20 kilsaa täynnä. Nyt pitkää huikkaa vettä ja vähän geeliä ja sitten taas jatketaan. Mä vähän hukassa. Nyt tosta. Joo, mutta mä pistän kameran pois ja vähän geeliä ja vauhtikarkkia ja vettä. Sitten jatketaan.
25 kilsaa. Pidän minuutin tauon tässä ja 30 kohdalla. Tää on niin kuuma ja kostea, että sykkeet nousee vaan kappiin. Tää on tähän pari taukoa lisää. Tää on vähän tämmönen rikkonainen pitkis, mutta se nyt ei varsinaisesti yllätä, kun tuolla on niin kuuma ja kostea. 21 astetta ja aurinko ei onneksi paista, mutta kosteusprosentti on varmasti kova. Huhhuh. $32 kilsaa saa riittää tällä kertaa. Huhhuh. Tänään ensimmäinen Cooperin testi, sitten armeijan tulos 2820, mikä on yllättävän hyvä. En ajatellut, että ihan noin hyvä tulos olisi ollut. Ja ehkä vähän jääviä hampaankolla, että pitää kokeilla joskus uudestaan, jos vähän vielä pääsisi lujempaa. Mut joo. Nyt on semmonen homma, että olisi niinku 3 viikkoa maratonia ja mä olen ollut viikon kipeänä ja sitä ennen mä olin viikon purjehtimassa ja tarkoittaa sitä, että se on tullut 2 viikkoa silleen, että mä en ole treenannut ollenkaan ja nyt näyttää siltä, että menee tonne varmaan, nyt on sunnuntai 4. päivä elokuuta, että menee varmaan tonne ensi viikon puoliväliin, että tässä ollaan taas niinku treenikunnossa, niin tässä vähän rupeaa jännittämään tuon maratonin puolesta, koska ei ole enää oikeasti aikaa paljon ja kaikki kovimmat treenit jää periaatteessa tekemättä. Niin vähän rupeaa jännittää, että miten maratonin kanssa käy. Mutta ei saisi lannistua, mutta kun mieli käy nyt synkisvesissä, että se on vuosi tehty duunia. Ja nyt kun H-hetki lähenee, niin tässä on oltu viikko kipeitä. Eli Eli tällaista tällä hetkellä. Sitten huomenna tuskin vielä uskaltaa tehdä mitään. Sitten tiistaina mä oonkin mun mutsin kanssa käymässä Tallinnassa. Ja sit keskiviikkona mä lähden tonne Keski-Suomeen morjastaa mun isä ja mun siskoi. Niin kyllä tässä vähän rupeaa silleen
jännittää, että miten tässä käy. Kyllä mä oon tässä niinku backup-plänejä jo suunnitellut, että onneksi on Espoon rantamaratoni vielä syyskuussa. Jostain nyt kusahtaa tää elokuu. Mutta katsotaan, on tässä nyt vielä aikaa palautuu. Siis kyllä sinänsä harmittaa mielettömästi, koska kaikki noin rankimmat treenit ja rankin treeniviikko nyt jää kokonaan periaatteessa väliin, jos ei mitään ihmeellistä tapahdu, että mä pystyisin niitä ensi viikolla tekemään. Koska tavallaan mä myös odotin sitä, että pääsee oikeasti niin rääkkää itsensä ja saa ne vikat kovat treenit ja sitten se itseluottamus siitä kasvaa vielä. Koska nyt on oikeasti ollut, kaikki treenit on mennyt tosi hyvin. Ja ei ollut mitään ongelmia ja tuossa viimeiset pari viikkoa niin periaatteessa koko ajan vaan uutta ennätystä joka matkalla, koska on niin pitkään treenit sujunut hyvin ja vissiin se kuormitus ja kaikki on mennyt hyvin ja palautuminen ja kaikki, mutta nyt sitten kosahti ja isosti, niin katsotaan miten käy. Mieli on maassa. Äijä on täynnä räkää. Sillä lailla. Tää on tähän hetken kunto ja 3 viikkoa maratoni. Hyvältä näyttää. Katsotaan sanotaanko mun kello ihan tarkat päivät, että koska. 2 viikkoa. Niin. 2 viikkoa ja 6 päivää maratonia tässä jamassa ollaan. Jeps. Hyvä meininki. Kaikki Karmini vaan huutaa, että kaikki laskee koko ajan, kun ei 2 viikkoon tehnyt mitään. Tosi hyvä. Tänään oli toinen testilenkki, että miltä tää kunto tuntuu. Samanlainen 6 kilsaa tai vähän vähemmän kuin eilen. Tätä tuulee paljon. Toiselle puolelle, niin varmaan kuuluukin jotakin. Mitä? 3 kilsan kohdalla rupes sykkeet paukkuu pk-raja yli ja yritin vähän hidastaa vauhtia ja sain ne just pysyä niin tuossa peruskuntosykkeillä. Ja vauhtikin oli itse asiassa parikymmentä sekuntia parempi kuin eilen per kilometri. Totta kai mä olin radalla, mutta silti tosi tuskallista. Ei tää nyt hyvältä näytä. Täytyy saada 2 viikkoa ja päivä maratoniin. Kyllä tässä pitäisi niinku pikkuhiljaa tervehtyä, että pääsisi tekemään jonkun pitkän vielä ennen maratonia. Sitten alkaa työkin vielä. Niin. Kovaa hommaa. Testilenkki 3 tehty. Tänään vähän erilaiset olosuhteet, et en tiedä paljon lämmintä. Siis joo, tänään vähän erilaiset olosuhteet. Varmaan joku 16 lämmintä, tihkusadet. Vetäsin 6 vai 7. 7 kilsaa. Tänään on vähän ollut pääkipeä. Vähän aamulla arvoin, että onko jotain kuumeoiretta. Mutta veikkaan, että se on vaan niskat niin jumisko. Nukufaijalle ei ole tottunut nukkua tommosella tyynyllä. Tänään juoksu kulki yllättävän hyvin. En tiedä johtuuko se nyt siitä, että on lämpötila on matala ja sit sataa vettä, hiilee. Mutta vedin hyvin rauhallisesti 7 vauhtia. Varmaan 3 ekaa kilsaa tai hitaamminkin. Sitten viimeiset 3 vai 4 kilsaa juoksia tuommoista vähän niinku peruskevyttä, mikä itselle on ihan tottunut. Sykkeet pysyy aika hallinnassa, et tuntuu jo paljon paremmalta. Niin, nythän se on semmonen homma, että kävin tuossa tekemään
pikkulenkin, mikä piti olla vähän niin kuin viimeinen testilenkki ennen mun päätöstä. Tänään on siis, taitaa olla alle 2 viikkoa itse asiassa maratoni, vai tasan 2 viikkoa. 3 kilsaa ja lopetin juoksemisen, koska sykkeet vaan nousee. Tein samalla sitten sen päätöksen, että osallistun tuohon Espoon rantamaratonille. Tai ostin ainakin sen lipun nyt varmuuden vuoksi, jos tässä ei mitään ihmeitä tuo oikeasti tapahtuu. Niin päätös on nyt tehty ja projekti on siis siirretty kuukaudella. Luulen, että on kaikista fiksuin ratkaisu joka tapauksessa. Että katsotaan nyt, jos tässä on semmoinen fiilis, että tuohon Helsinki-maratonille lähtisi kumminkin mukaan, mutta kävisi tekemään siellä vaan niin pitkiksi, että vetäisi puolet siitä tai jotain sinne päin, mutta katsotaan. Mutta nyt on liput ainakin ostettu Espoon rantamaratonille ihan sen takia, että en ehkä nyt näe vaan järkevänä, että jos tällä hetkellä on tämmöinen meininki, että lähtee sitten tonne maratonille, koska siellä pitää oikeasti olla terve ja kunnossa ja nyt ei halua rasittaa enempää kroppaa, että nyt pidän pari päivää lepoa ja kokeilen sitten uudestaan, että tässä kumminkin tämä nyt 4. päivä putkeen, kun mä käyn kokeilemaan lenkkeilyä ja jos tässä on vielä kipeä, niin turha sitä rasittaa itseensä enempää. Semmonen homma. Päätös on niin sanotusti tehty. Tänään oli sairastelun jälkeen ehkä voi sanoa ensimmäinen semmonen OK-lenkki. Vedi 5 vähän lujempaa kuin normaali PK-sykkeillä. Olisiko joku alle 6 milsaa kilsa. Ja sit vedi tommosia 300 metrin intervalleja vielä. Vähän vielä silleen ei oo ihan niin, voi sanoa helpon tuntusta kuin kuukausi sitten, mutta ainakin nyt pystyy vetämään silleen niin. En mä tiedä, oikein selittää. Jäi hyvä fiilis tämän päivän lenkistä. Viikko ja päivä maratoniin, niin lähdetään nyt sinne ainakin vetää se pitkis. Se olisi maratonpäivä ja matkalla maraton alueelle. Sinne menee kävellä tommonen 20 minsaa. Sitten on puoli tuntia lähtöä ja sitten katsotaan miten äijän käy. Aika rauhassa on ollut sillä, että ei ole jännittänyt pahemmin, mutta nyt kun alkaa kävelemään tonne päin, niin tuntee sen, että pulssi rupeaa nousee. Paniikki tulee. Katsotaan miten menee. Ja lähtöön ja silloin 8.30 meillä lähtee Helsinki maraton. Menoksi. Nyt ensimmäiset 21 kilsaa todella rauhallisesti. Koko ajan käsijarru päällä. Nauti juoksusta. Ota irti kaikki siitä mitä saat. Tänne on tehty paljon töitä. Mutta rauhallisesti. Se on nyt tärkeää. Nyt on pitkä matka. Eka 10. Juoksu tuntuu hyvältä. Muista nauttia. Hyvältä tuntuu. Olen muistanut juoda ja tankata. 21 kilsaa täynnä. Lisää vauhtia. ...30 kilsaa täynnä. Tuntuu edelleen hyvältä. Lisää vauhtia. Sykkeet pysyy hyvin aisoissa. Nautin edelleen juoksusta. 35 kilsaa täynnä. Lisää vauhtia. Nyt ollaan tuntemattomalla vesillä. 40 kilsaa.
Lisää vauhtia. Melkein jo näen maali. Lisää vauhtia. Siellä se on. Maaliviiva. Viimeinen spurttaus ja kaikki energiat tästä irti. Musta tuli just maratonari. Uskomaton. Mä pystyin siihen. Mä en ole ihan varma, että uskoinko mä edes itteeni 4,5 tuntia sitten. Kymmenen kilsaa. Tänään 8 kilsaa easy ja 2 vikaa kilsia kynnysvauhtia. Tänään satoi ja plus 16. Tuntuu tosi hyvältä. Huomaa heti kun on vähän viileämpää. Sykkeet pysyy matalalla, itse asiassa tänään tosi matalalla. Nyt mä oon ottanut 3 vai 4 lepopäivää tässä juossut. Ja mun kellokin sanoo, että palautuminen on alkanut ja tänään jopa sanottu ihan huippuvire. Nyt mä luulen, että toi on oikea ratkaisu toi muutaman päivän huili tuossa välissä. Koska mä aloitin maratonin jälkeen treenaamisen aikana saman tien kun pystyn. Ja nyt nyt mä itse asiassa odotan mun pomolta vastausta, että saanko mä toi 21.9. vapaaksi. Mulla on liput sinne Espoon rantamaratonille. Nyt mulla on merkitty sun työtä. Kymmenen kilsaa täynnä. Lähin aivan liian lujaa. Ja se kostautui heti. Loppumatkasta tulee tuskaa. Kiitos. Hyvä. Kiitos. 20 tuntia. Suostu. Semmoinen ennen kuin sitten nousee kuitenkin. Pikku juomatauko.
29 kilsaa menty. Kävelen taas ehkä 30 sekkaa. Oikealle. Sinne meni yökyläinen. 3 pöytää ei tarvitse ottaa. Kaksi kilsaa. Nyt pikku breikki ja sitten jatketaan matkaa. Seitsemän kilsaa. Viimeinen vesitauko. Nyt mennään maalle. Kiira Paajanen, Joni Heikkinen, Henna Poikala, Oskar Thors, Anssi Maasalo ja Hanna Paavialainen maalissa kaikki. Tää oli mun toinen maratoni kuukauden sisään. Aika pitkälle on tultu kyllä siitä, kun on aloitettu. Kaikki tää vuodessa. Ei voi olla kuin tyytyväinen oikeesti.
reippaammin ne pätkät, mitkä pystyy. Ylös alas. Otetaan kaikki ilolla vastaan. Kilometri tultu ja nyt on hirveä hiki. Sitten me mennään eksyä koko ajan reitiltä. Tänään olisi siis tarkoitus vetää Helsinki Nats-reitti. Katsotaan nyt, että tuleeko tästä navigoinnista mitään, koska ajattelin, että tänne olisi vetty jotain merkkejä jo, mutta ei täällä oo. Tänään mä oon niinku eka kertaa virallisesti polkujuoksemassa ja kyllä täytyy sanoa, että tämmönen asfaltti-ihminen niin on tässä aika hukassa aluksi. Ja sitten, että kun hitaasti täällä etenee, niin se yllättää. Mut joo, eka kertaa poluille virallisesti. Oon käynyt pari kertaa mettässä. Katso, ettei taas eksy. Kymmenen kilsaa tultu. En tiedä paljon mennyt aikaa, kauan. Tää on reittivalinta saattaa olla ehkä, sitten sieniä. Saattaa olla ehkä vähän huono tälleen ekalle polkupitkikselle, koska täällä on tosi paljon ainakin tämmöistä reittiä, se on tosi paljon juuria. Nyt alkaa tulee vähän ylämäki. Asfaltti-ihminen ja ihmeissä. Kävelyks nää ylämäet? 10 kilsaa tultu ja nyt tuli ensimmäisen kerran tällaista hyvää polkua, missä voi juosta. Tai ei enää polkua, tämmönen pieni hiekkatie. Hyvä, että välillä tyvästikin pääsee vähän niin kuin normaalisti juokseen. Että pelkkää juurakkoa, missä ja meikäläisen kunnolla ei kyllä juosta pitkiä matkoja. Tuntuu pikkuhiljaa. Vielä on paljon jäljellä.
Tuli just 21 kilsaa täyteen. Eli puoli maratoni. 3 tuntia 20 minsaa. Ihan ärsyttäviä, kun täällä on niinku 2 metrin välein polkui joka suuntaan. Ja sit pitäisi löytää se yksi polku näistä. Et mikä on se reitti. Ensimmäinen polkulenkki tehty. No, katsotaan tuosta kännykästä noin statsit. Vähän kauemmin meni kuin kuvittelin. Mutta tuli myös vähän pidempi reitti kuin kuvittelin. Tuossa ensimmäinen virallinen polkujuoksu tehty. 25 kilsaa, 320 metriä. Aikaa meni 3 tuntia 58 minuuttia 40 sekuntia. Keskisyke 135, keskitahti 926. Kokonaisnousu 440 metriä. Siinä se oli kyllä rankka setti. Täällä vähän se. Aika lailla sitä mitä kuvittelinkin. Tosi vaikeata maastoa juosta. Paljon juuria ja kiviä ja ei ollut helppoa. Tää oli eka kerta, ei sen kuulukaan ekalla kerralla helppoa. Tykkäsin ja nyt tiedän sen, että kuinka paljon menee aikaa täällä, jos lähtee rymyään tänne mettään. Niin osaa vähän suunnitella nyt reittejä.